No niin, tässä on nyt ohjeistusta siihen, millä tavalla OneDriven kautta voi sitten jakaa näitä tiedostoja tässä terveysvaikutteiset elintarvikkeet kurssissa. Eli täällä sähköpostissa ollessanne niin mennään tänne luetteloon, josta valitaan OneDrive. Ja asiakirjat otsikon alta lisätään uusi tiedosto. Ja jos ja kun olette tekemässä Word-asiakirjalla sitten näitä harjoitustehtäviä, niin valitaan sieltä Word. Ja Word avautuu tähän nyt valmiiksi, eli siihen on sitten mahdollisuus lähteä kirjoittamaan sitä harjoitustehtävää. Ja siinä vaiheessa, kun teidän tehtävä on valmis ja haluatte sen tallentaa, niin täältä tiedostosta tallennan nimellä. Tallenna kopio verkkokansioon. Ja nyt on tärkeää, että tallennetaan tämä tiedosto sillä omalla nimellä. Siihen voi laittaa vaikka alaviivan väliin. Sitten sen harjoitustehtävän numeron, mitä ollaan työstetty. Sen jälkeen tallennetaan. Ja jos tehtävä on nyt sitten tässä vaiheessa valmis jaettavaksi, eli toisin sanoen arvioitavaksi, niin sitten tehtävän voi jakaa minulle. Eli tänne kirjoitetaan minun sähköpostiosoite. Sitten se jaetaan tästä. Ja nyt sitten sähköpostissa minua odottaa tämmöisen palautettu tehtäväsi. Ja jos nyt tosiaan niin tulee jotakin kysyttävää ongelmia, niin voidaan niistä sitten vielä palata. Eli minulle voi tosiaan lähettää vaikka sähköpostia ja kysyä, jos siellä joku juttu on silloin, että vielä kaipaa ohjausta. Mutta tämä oli minun sitten tässä. Kiitoksia.